Tämän jälkeen tarvitsemme Wildeveilon. Nyt Wildeveilo. Ei. Ja ei. Yhtään minnekään. Katsokaa. Galen maaginen käsi. En liikuta kättä minnekään. Nyt näette. Tää ei oo feikattua. Näittekö? Näittekö? Näittekö, kuinka Garga otetaan? Anteeksi. Laskin käteeni. I'm so sorry. But this is... This is... Mä olin just painamassa kiinni tämän pelin. Siellä on... Ei oo kyllä... Ei siinä... No sinisiä on jonkun verran, mut riittääkö? 15 sinistä. Tokihan pinkit olisi olleet paljon paremmat, mutta... Otetaan nyt tähän hätään sinisetkin. Ilman muuta. Thank you, Gargantuan. Thank you. Oho, katsokaapas. Sieltä olisi luhari tulossa. Nyt hyvää siihen. Oo, jep jep. Luhari on tulossa, mutta yhtään lisää wildia ei ole kyllä tulossa. Teepä yllätys. No, no, no. Se on Garga. Huijasin. Hetkinen. Pinkkejä on jonkun verran 3 kappaletta ja ne ei konnektaa. Nyt tiputat siihen kunnon läjään pinkkejä. Tiputapa läjää pinkkejä. Hyvä. Onko siinä? Ei, siellä ei ole. Hyi helkutti, kattokaa. Siinä on vieläkin. Tähän. Siinä oli 900 euron paikka. 900 euron paikka oli siinä. Ei maistunut Gargalle tällä kertaa. Näittekö äsken tossa? Siinä oli. Siinä oli. 900 euros, but not this time. Hyvä. Ylös tulee vielä lisää wildit. Nyt kun on mällykäinen, ei, tää on trolli. Trolli. Näen jo heti. Trolli. Ai, Karka. Minua et trollaa. No. Ei minnekään. Juuri näin. Katsokaa nyt. Kuka täällä on se Garga Gale? Gargamies 80. Who is Gargaman 80? This is not Garga. Never. Ever, never. Vaikka se näyttää hyvälle, mutta ei ole Garga. Ei ole Garga. Tiedättekö mitä? Mulla on diili Gargan kanssa. Mun on välillä pakko huijata teitä. Pakko. Anteeksi. Ja nyt... Siis nyt oli niinku pakko tämä homma vasta paljastaa teille tälle jälkikäteen. Anteeksi. Pahoitteluni. Ja Wildeveilto. Ja luhari tulossa. Ja Karka. Katsokaa tätä Gargantuania.
Vasempaan reunaan, thank you, kunnon mällykäinen, vasempaan reun... Mitä helkku? Kato! Jessus, nyt on nimittäin vaildeja! Nyt on vaildeja! Nyt oli vaildeja! Nyt oli vaildeja! Ja minä pyydän meidän kaikkien chattiläisten puolesta. Pinkit hyvä. Ai, ai, ai. Siellä taas taisi olla niin kuin pinkeille paikka. Joo. Koskaan ei pidä periksi antaa. Ei ikinä missään tilanteessa. Sitten annetaan periksi, kun on 3 metriä multaa päällä. Sitten on pakko antaa jokaisen periksi. Näin se elämä menee. Ja nytten kiitoksia Wildi Viilto, niin se on karka. Eikö Ant, joo, sori, nyt olikin luhari. Siihen keskelle. Hyvä, se on karka. Euron panoksella karka, mut ei sillä ole yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Nada. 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 Vai e. Het. Ei, toi pinkitkä. Ei sinä ole. No, 64 euroa. Pelimerkkejä, pelimerkkejä. Pelimerkkejä, kyllä, kyllä. Hyvä, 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 hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä.